Terve! Pistetäänkö soimaan musiikkia? Jörgen Petersen. Manhattan. Onnistuukohan tää tämmönen juttu? Joo, se oli Jörgen Petersen Manhattanilla. Pistän tämä tuohon väliin sitten Sam Sihvon Muistoja Pohjolasta. Thank you.
Tässä sitä oli potkua, eikö? Vai mitä? Tä? Joo, niin. Kyllä. Oi, oi. Joo. Mistä, mitäs me seuraavaksi laittaa? Häh, mitä? Nyt sinne mennään kanaan. Joo. Kyllä. Joo, pistetäänpäs vielä Jörgen Petersen and his orchestra, Blue Moon, Sininen kuu, Klepako. Joo, kyllä, hyvä. Joo. Ai, ai. Pitää kupata tässä nyt vielä jonkun aikaa, niin lähtee maata. Semmoiselta jostain kokoelmalta. EP levyltä. 59. Odeon levymerkillä.
Richard Rodgers, Arangi, Jürgen Pettersson. Sisko ja hänen veli kävivät äitiään katsomassa tuolla hoitolaitoksella. He eivät unohda äitiään. Sinne tuli oikein kunnon soolo tuonne loppuun. Katsotaan nyt sitten, miten tämä onnistuu. Palataan asiaan, jos on tarvetta. Näkemiin.